kohdataan. Se ei ole niinkään se, että siitä on osa sen jutun, ja siitä hallitsee sen. Ei olla hyvä, vaan voi olla parempi. Maailman ennätystekijä. Joka viikko treenaa olympiassa 1 sekunnin nostossa. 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 Joka viikko treenaa olympiassa 1 sekunnin Joka viikko treenaa olympiassa 1 sekunnin nostossa. Joka viikko treenaa olympiassa 1 sekunnin nostossa. Harja juodataan, yhdessä kun istutaan, kuulumisen kai. Tervetuloa te... kun sinäkö se vaan olitkin? No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Vitun mulkku. Sä kyllä voit hakea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelpaa. Eiku hetkinen, etpä voikaan. Äänet, joita minä kuulen. Onko kutinaa karvaosastosta? Vaivaako häpitäin? Ei hätää. Osta uutta Puvisillä häpitäiden puista tärpäkkiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Puvisillä häpitäiden puistaja. Puvisil, häpitäiset. Välivieskän UFA-kontaktihenkilö. Hurjaa touhua tehtiin. Ootko koittanut porista meidän mopopoille? Eikö ihmeitä voi vaikka kieltää sieltä keskustasta ja muualtakin näitä mopoja? Ei, sitä nyt voi heijastaa olleilu kieltää vastaansa yhteiskunnassa, jos eivät mitään vääryksiä tee. Eli kyllä minä muistan Persun kanssa nuoria kun oltiin ja tuli nämä ensimmäiset tappatunturi momonit kattiin, ei ne muihin poikiin päin katsottukaan.
Joo, siis kyllä se semmonen juttu, että tästä menee nuoriso ihan pilalle. Kokonaan ihan koko nuoriso. Sitten tulee nuoria ja pojista huismottia sinne nyt sitten terveisiä kunnantalolle, että vois vaikka kieltää kokonaan nämä mukot, että eikö... Mitä kieltävät? Ei Suomellakin semmoista taida mitenkään sallia. Ei kunnanpäättäjät voi tuosta noin vaan lakia kumota. Ei tämmönen peli ja kelpei. Et siis ole yhtään koittanut torjusta näille pojille. Ei, se on joka ilta ne siellä. Ja monasti on päivälläkin. Viekö koulustakaan edes käyvät ihan täysiä räkänoppia koko joukko. Näin se on. Joo, voisin siellä terveisiä lähettää, eli tervetulle. Se voisin lähettää Ailille. Ja sitten siellä tervetulle. Ja myöskin Rainille. Ja sitten se kuule Kisto on kuulolla Kistolle. Kyllä varmaan on kyllä aikaan nisupöydästä kovasti kahvia juomassa. Ja sitten vielä tietenkin Raimoille. Ja nyt kun näin joulukin kolkuttaa, niin ensin vaikka laulaa semmonen laulunkin, että joutui harmaata ja tuli sulainen ja hoiti kuuset aika ja veli rakkauden. Nyt taas tulee joku tekninen häiriö. Yhteen yllättäen katkes. Voi harmin paikka. No eiköhän siinä tullut kuitenkin jo kaikki olennainen. Otetaanpa siis seuraava soittimia. Kuka siellä? Joo, Jorma Markkinoista tein. Olen matkastusporvallista hoitoitiin laavulla ja tuli sitä puutvuoritelmani juttuista. Se on kuulemma tehty niin, että metsästäminen oli se sitten hirviä tai mitä hyvänsä elukuuta. Kun metsästäminen on pingoilla ja jelihuittimille ja muuta, kun se on ihan aika pieni. Mä oon mennyt siellä ruuhtelisen saatana taakka, mutta en nyt tänne Suomikin liittynyt EU:hun. Täällä eikä. Näitähän on tuolla lailla maa-aamalla. Nääkö rykaat metsästää lieviheittimellä ja sinne? En minä kyllä, että minä itse sitä. Koska kun mä itse tykkään kyllä kuitenkin siirtää. Niin mun pitäis tuohon tää paskaa käydessä ja vähän tarjottaa. Tuohon kyllä paremmin joskus. Kyllä tää on niin, että hallitsetta niin haluaa tehdä. Kukin kyllä. Eikö se ole aika äärimmäistä metsästäminen tommosella hetkellä? Minä olen nyt sanonut, että äärimmäistä. Se tapa niin äärimmäistä, kun tää meidän kulttuuritalo kuitenkaan on. Ei sitä mahtunutkaan riittävyyden sanomaan, että mitä mitään on kuitenkaan. Jos täällä meillä halutaan metsästää, niin toisinaan aika sitten näitä. Tapa niin äärimmäistä, kun täällä meillä kaikilla hommat mennä. Sitä yrittää joku riittävyyden perua. Mä oon lausunut, että tää on kasvanut, kun se on riittävyyden. Jos tuossa poikien kanssa laululla juteltiin, että jos tämä homma entillä kuutaminen, niin perkele narttaa sinne, ja sitten on kasvanut, kun se on riittävyyden. Ei, mulla on sellainen, tästä on nyt ajan, kun tuollakin mielittävää. Parikki verran. Ei. Mikäpä tuohon enää